mitä sä haluaisit kertoa? Mä haluaisin kertoa, että mä sain kesätyöpaikan Turun kaupungilta. Se tapahtui toukokuussa ja no, tuntui tosi kivalta saada kesätyöpaikka, koska mulla ei ole koskaan ennen ollut kesätöitä. Ja tuli jotenkin semmoinen niin kuin, vähän aikuistumisen tunne, kun saa rahaa ja pystyisi käyttämään sitä ihan miten itse haluaa. Mm.